Hyvät naiset ja herrat, tänään on Poliisiammattikorkeakoulun napakymppi. Tarkoituksena meillä on luonnollisesti löytää Neiti X:lle unelmien työpaikka poliisihallinnon sisältä. Meillä on lukuisista eri vaihtoehdoista saatu tänne paikalle muutama todella potentiaalinen uravaihtoehto. Nyt on meillä todella hieno paikka. Vähän jännittää. Mä haluaisin tietää näin rohkeasti, että mitä sinulla on päällä ja miksi? Jees, eli niin kuin kaikki näkee, niin meikäläisillä on ihan siviilivaatteet päällä johtuen siitä, että kuulustelutilanteessa niin vie sitä virkapuvun jäykkyyttä pois siitä. Ja sitten tarvittaisiin, jos tarvii todistaa, että on poliisi, mulla on kuitenkin virkamerkki mukana aina. Tosiaan, mulla on tämmönen arsenaali sen takia, että kerätään vaativin rikospaikoilla todistusaineistoa, niin ne ei pääse sotkeentumaan siellä. Täällä alla. Mulla on suojaliivi, mitä mä kannan koko ajan. Voimakäytön on virka-ase, OC-sumutin, käsiraudan ja teleskooppipatukka. Vatiryhmää tarvitaan, niin sitten laitetaan vähän raskampaa kalustoa, eli kypärää ja raskampaa suojaliiviä. Ja sitten saattaa olla tämmöinen parikymmentäkiloinen kilpikin mukana ja aseistus voi myös mahdollisesti olla vähän raskaamman puolesta. Minkälainen on normaali työpäiväsi sekä jos voit saada pienen esimerkiksi. On normaali työpäivä on semmoinen, että mä haastattelen lupien hakijoita, arvioin heidän psyykkisiä ominaisuuksia. Ja sen lisäksi me valvotaan, että lupien haltijat noudattaa yhteisiä pelisääntöjä. Välillä annetaan ylinopeussakkoja liikenteessä. Välillä raudutetaan rikoksista epäiltyä esimerkiksi kaupungilla. Viedään muistisäädäntä kotiin ja sitten on näitä hankalampia tehtäviä, niin kuin esimerkiksi puolipiestin viinti. Eli paljon erilaista, mutta kaikki on tavallaan tosi tärkeää. Ja meillä on itse asiassa tämmöinen mahdollisuus, että jos yleisö haluaa, niin voitaisiin näyttää pieni esimerkki, minkälaista se meidän työ olisi. Haluaako yleisö esimerkin? Ei halua! Yleisö ei halua mitään esimerkkiä teiltä! Nyt työherra, pysy siinä ja ole rauhallisena! Pysy siinä! Mitä? Nyt pysy siinä! Älä sinä rupea tulla sinne aukeremaan! Mitä? Ei! Nyt rauhoitu! Enkä rauhoitu! En sinun käskystä! Ei! Pääsykokeisiin liittyen, niin kuntatestejä varten kannattaa oikeasti treenata. Eli varsinkin naisilla on ollut suurimpana kynnyskysymyksenä kouluun pääsyn kannalta tuo penkkipunnerus. Miehillä varmaan haastavin tulee olemaan se juoksu kuntatestien osalta. Ja pari myyttiä myös voisi rikkoa, eli armeijasta ei saa mitään lisäpisteitä, eikä ole siis pakollinen poliiskoulua ajatellen. Ja myöskään turvallisuusalan aikaisemmasta työkokemuksesta ei anneta lisäpisteitä haussa. Rikotaan vielä yksi myytti, eli pituus rajoja ei enää ole. Eli jos joku on miettinyt, että pitääkö olla joku tietyn pituinen, niin ei tarvii. Eipä lannistunut, jos sekällä kerralla ei pääse sisään, mutta sanoin, mäkin pääsin vasta kolmannella ja tässä ollut. Eikä ne näin kirjallisesta kokeet, että tämä rakentitiedettä ole. Niin.